Kauhajoella tunnelmat ovat järkyttyneitä ampumistapauksen vuoksi. Näin kertoo 2 lapsen kauhajokinen äiti Maarit Pitkäranta. Hain justiin 2 ala-asteikäistä lastani koulusta. Koulusta ilmoitettiin, että lapset haetaan sieltä. Kukaan ei pääse yksin koulusta ulos. Ala-aste on tässä 300 metrin päässä tästä ampumakoulusta. Ja kyllä täällä pieneen kylään tuli yhtäkkiä vilskettä. On järkyttävää pienelle paikkakunnalle. Missä vaiheessa, Maarit Pitkäranta, itse kuulit tapahtuneesta? Varmasti 5 minuuttia laukausten jälkeen. Työpaikkani on niin lähellä tätä koulua ja sieltä alkoi tulla sitten soittoja tutuilta, että tällaista on tapahtunut. Ja naapuritalot evakuoitiin saman tien. Omaisia varten on avattu puhelinnumero, josta voi saada tietoa lähiomaisista. Myös Mannerheimin lastensuojeluliiton nuorten puhelin päivystää ja numerot näkyvät tässä ruudussa. Internetin YouTube-videopalvelusta on löytynyt useita epäilyttäviä videoita, joissa nuori mieshenkilö ampuu pistoolilla ampumaradalla. Puoliminuuttisista videopätkistä uusin on lisätty sivustolle 5 päivää sitten. Vielä ei tiedetä, liittyvätkö videot tämänpäiväiseen ammuskeluun. Sivuston tiedoissa ampuja ilmoittaa kotipaikakseen Kauhajoen. Edellisen kerran kouluammuskelu järkytti Suomea viime marraskuussa. Tuolloin Jokelassa 18-vuotias lukiolainen ampui 8 henkilöä ja itsensä paikallisessa koulukeskuksessa. Ennen tekoaan ampuja oli postittanut eri puolille internettiä videoita ja tekstitiedostoja, joissa hän kuvasi yksityiskohtaisesti suunnittelemansa tekoa. Marraskuun 7. päivä vuonna 2007 Tuusulan kunnassa Jokelan koulukeskuksessa maalaisidylli murtuu lopullisesti. Koulun oma oppilas, 18-vuotias lukiolainen, aloittaa ennen puolta päivää silmittömän ammuskelun käsiaseella. Mielenterveysongelmista kärsinyt nuori mies on valmistellut tekoaan pitkään. Hän on kertonut aikeistaan muun muassa internetin keskustelupaastoilla. Lisäksi hän on levittänyt internettiin kuvamateriaalia ampumaharrastuksestaan. Jokelan ampumavälikohtaus kesti runsas 2 tuntia. Kun poliisin erikoisryhmä pääsi rakennukseen, kaikki oli jo ohi. 5 koulun oppilasta, rehtori ja terveydenhoitaja oli ammuttu kuoliaaksi. Tekijä itse oli haavoittunut hengenvaarallisesti ja kuoli muutama tuntia myöhemmin sairaalassa. Jokelan tragedian jälkeen julkisuuteen on esitetty lukuisia uhkauksia vastaavanlaisten veritöiden suunnittelusta. Suomi oli ennen Jokelaa vastustanut EUn toivomaa asedirektiivien kiristämistä. 2 päivää tapahtuman jälkeen hallituksen mieli muuttui. Nykyisellään alaikäisille ei enää myönnetä lupaa omaan aseeseen. Seuraamme Kauhajoen tapahtumia internetissä ja teksti-TV:ssä sekä lähetyksissämme radiossa ja TV:ssä. Kello 17 alkaen uutisoimme Kauhajoen tapahtumista suorassa lähetyksessä kello 18.50 uutisiin asti. Nettisivujen kautta voitte lähettää meille myös omia tietojanne ja kuvianne tapahtuneesta. Yle Teemalla alkaa kello 15.30 Opettaja-TV:n suora lähetys, joka käsittelee Kauhajoen ampumavälikohtausta. Haastateltavana on muun muassa opetusministeri Sari Sarkomaa. Ja kerrotaan vielä viimeisimmät tiedot tapahtuneesta. Poliisin mukaan siis 9 on kuollut ja 2 haavoittunut Kauhajoen koti- ja laitostalousoppilaitoksen ampumavälikohtauksessa. Ampuja on 20-vuotias mies, joka on koulun oppilas. Kaikki koulussa olleet oppilaat on evakuoitu. Ampuja on haavoittunut ja hänet on kuljetettu sairaalahoitoon. Koulussa on myös syttynyt tulipalo, jonka jälkisammutus on meneillään. Tässä siis ylimääräinen lähetyksemme ja seuraavat TV-uutiset kello 15 ja tuolloin kello 15 alkaa myös valtioneuvoston tiedotustilaisuus. Näytämme tiedotustilaisuuden suorana täällä TV1. Näkemiin.